Oikein hyvää iltaa ja Jumalan rauhaa. Se kuului vähän taakse, mutta onko siellä joku akustiikkaongelma? Sanokaapa vielä kerran rauhaa. Kyllä se kuulostaa niin hienolta, että se sana kannattaa sanoa vielä kerran. Olemme saaneet toivotella toisille hirveyttä, kevyyttä ja velkäännykset, joka on vielä merkitystä elämää, niin nousemme sillä nyt ihan omalla paikallasi ylös, vaikeasta toisen paikalla ottakaan. Mutta nouset omalla paikallaan ylös, niin luo sellainen kuulokan lapsen ympärillesi ja anna vaikka kättä tai joku ystävälle sanoa ja sanoa, että älä pelkää. Pyydän Martti Kallionpaan seurakunnan emeritusjohtaja, joka yrittää olla eläkkeellä. Eläke merkitsee sitä, että on kaikkien työsuojelulakien ulkopuolella ja voi käyttää ihan milloin tahansa, missä tahansa ja miten paljon tahansa. Sydänmäärä. Martti johdattele tuttu tapa meitä rukouksia ja tähän tilaisuuteen. Rakas taivaallinen Isä. Kiitämme sinua, että heinäkuisena perjantai-iltana saamme yhdessä kokoontua tähän upeaan uuteen halliin. Herra, me tiedämme, että sinä katsot taivaasta tähän hetkeen, koska sinun pyhä henkesi on täällä alhaalla maan päällä myöskin. Ja herra, me rukoilemme nyt, että siunaat nämä päivät täällä hallissa ja kirkolla. Anna pyhän henkesi voimallisesti laskeutua meidän yllemme. Herra, auta, että me voimme avata oman sydämemme sinun sanallesi. Herra, siunaa tätä kaupunkia, jolla keskellä me olemme. Siunaa tätä 100-vuotiaista Suomea. Kiitämme tästä isänmaasta. Kiitämme sinua, että olet antanut tämän maan meille, meitä varten. Ja täältä kajahtaa evankeliumi maailman ääriin saakka. Herra, me rukoilemme, siunaa Nicky Cruz, hänen perheensä, hänen sanomansa. Kiitos siitä, että hänen vaikutuksensa ylettyy kaikkialle maailmaa. Herra, sinä valitset palvelijasi ja sinä siunaat ja voitelet hänet myöskin jälleen tänä iltana. Siunaa hänen perhettään. Siunaa, Herra, musiikit, kaikki mitä täällä tapahtuu. Kiitos, Jeesus, että me saamme vapaassa maassa kokoontua. Kiitos, että siunaat Suomen hallitusta ja eduskuntaa, kaikkia siellä työskenteleviä. Me pyydämme tähän maahan vieläkin herätystä. Herätystä, joka koskettaa sydämiä. Kiitos, Jeesus, että olet täällä. Aamen. Aamen, Martti. Hyvin meni. Hyvin rukoiltu. Niin kuin kuulitte, on 100-vuotias Suomi ja meillä on erityinen Summerfest keskellä elämää tapahtuma. Ja tämän tapahtuman huipentaa se, että olemme saaneet vieraaksi Nicky Cruzin yhdessä puolisonsa Gloria kanssa, heidän tyttärensä Alicia ja myöskin Isabella, heidän tyttärensä. Ja kun katsotte, niin eikö niin hieno sama muotti, kun etenee tuosta. Ja Nicky tarvitsee vahvoja naisia ympärilleen, että homma pelaa. Ja sen verran vaan annetaan vielä oikein raikua tervetuloa aamuille. Vuotta sitten Kuopiossa menimme kokouksia ja siihen aikaan oli, muistatteko, kun silkkitakit oli muotia. Kaikilla oli silkkitakit, niin meillä oli pastoreilla, niin Miki antoi meille nimen Silkkitakki Brothers. Ja se jäi elämään hyvin kirkkaasti. Ja toinen asia, joka jäi hänestä mieleen, oli se, että hän otti meidän nuoret julistajat. Minä olin silloin 40 ja Marko Selkomaa oli vähän paljon 20. Ja niin eteenpäin, niin hän jakoi sydäntään, jakoi palvelutehtävänsä. Yhdessä Gloria kanssa ja antoivat jotakin, joka jäi syvälle sydämeen.
Tästä on hyvä jatkaa ja uskokaa tai älkää, Jumala pystyy vielä tänä päivänä tekemään ihmeitä, uskotte. Aloitamme tällaisesta melko suuresta ihmeestä. Mitä tuumisitte, että joku ruotsalainen mies, umpi ruotsalainen mies saisi näin Suomesta? Eikö olisi aika ihmeellistä? Saisi niin voimakkaan näin, että opiskelisi suomen kielen. Tosin Herra palkitsi hänet sitten, kun hän opiskeli suomen kielen, että hän sai suomalaisen vaimon. Jumala on hyvä meille. Ja Sakarias Feliander tulee antamaan lyhyen todistuksen omasta elämästään ja laulaa sellaisen laulun, joka on eikä tämän tapahtua sellainen yksi merkittävä laulu. Ja Sakarias, ole hyvä. Hän on siis ruotsalainen ruotsalaista perheestä. Uskotaan tämä älkää kohta kuulette ihmeellistä kaupallista Suomen. Kiitos Markku. Jes, minä olen siis ruotsalainen kuin joku voi olla. Mutta lukion ja armeijan jälkeen olin missionoiden opetuslapsiuskoulussa Norjassa ja etsin Herraa ja kysyin, että Herra, miten tahto sinne minun tekevän? Ja Herra puhui minulle siitä, että lähtisin Suomeen. Ja siihen aikaan mä kärsin vielä tällaisesta aika tyypillisestä ruotsalaisesta välimittömyydestä Suomea kohtaan. Ja Herran täytyy sanoa useamman kerran itsensä, että Sakarias, minä olen tosissaan, minä tahton, että lähtet Suomeen. Ja ymmärsin, että minun on sitten lähtettävä. Ja aika pian minä löysin itseni Savon metsistä ja ensimmäisistä päivistäni asti Suomen maanmerelle, niin rakastuin tähän maahan, rakastuin Suomen kansaan, kulttuuriin, kieleen. Mä muistan, miten minä iltaisin olin opiskelemassa suomen kaunista kieltä ja välillä mä vaan pukesin itkuun siitä kielen kauniudesta ja Jumalan rakkaudesta tätä kansaa kohtaan. Ja minulla oli tosi niinku syvä ja merkittävä kokemus, kun sain ylistää ja palvoa Jumala suomalaisten kanssa. Suomen kansan sielussa on tällaista todellista syvyyttä, niin se muutti minun elämäni. Ja se profetaisuus, mitä Jumala on antanut tälle kansalle, se oli aivan mahtava kokemus. Ja ylistäjä olen nyt, kuten me kaikki. Ja aika pian minä aloin saamaan suomenkielisiä lauluja, ylistyslauluja. Ja nyt tullaan laulamaan yhden näistä. Uusi päivä Suomelle on biisin nimi. Ja voitaisiin oikeastaan tehdä näin, että nostan kaikki seisomaan. Mä ymmärrän, että biisi on monille uusi, mutta sanan tuli näkyviin, niin julistetaan yhdessä uutta päivää Suomelle. Herran kirkkaus, koita sinun yllesi.
Sakarias ja istukaa ihan pieneksi hetkeksi. Se on mahtava, kun saamme ylistää, saamme palvoa elävää Jumalaa. Ja tämähän on raamatullista. Raamattu sanoo, että se on sydämen tilan ulkonainen viestintä tämä meidän ylistyksemme ja palvomisemme. Sen takia on erittäin turvallista olla ja tämän Sakarian tavallaan tunnustuksen jälkeen, että hän rakastaa Suomea, on hyvä kutsua tuolta meidän eduskunnastamme hyvin erikoinen vieras tähän hetkeen. Hän on Harri Wallin, kansanedustaja ja tämän kaupungin valtuutettu. Ja siinä mielessä erikoinen mies, että hän kuuluu myöskin meidän seurakuntaan ja tänään hän pitää puun päällä puhetta ja huomenna hän pitää liivin päällä liikennettä järjestyksessä, että se on oikea taustua se. Harri Wallin, ole hyvä. Niin, hyvät naiset ja miehet, veljet ja sisaret. Minulla on suuri ilo ja kunnia tuoda Seinäjoen kaupungin johdon terveiset oman seurakuntani Seinäjoen helluntaiseurakunnan perinteiseen keskellä elämään Summerfest-tapahtumaan. Ja on todella hienoa, että olemme saaneet myöskin eduskunnasta muita kansanedustajia. Sain houkuteltua kansanedustaja Leo Mäkipään ja hänen miehensä Markun Kihniöstä tänne. Antakaa apua. Me tuolla kaupungin johdossa olemme erityisen iloisia siitä, että tämä Summerfest keskellä elämää tapahtuma on palannut takaisin Seinäjoki Areenaan ja sen juuri valmistuneeseen laajennusosaan. Laajennusosa tuli tarpeeseen, laajennusosa on osa Areenan kokonaisuutta ja nyt näyttelytila on yhteensä peräti 15 504 ja näin pystymme vastaamaan valtakunnallisesti tärkeiden järjestäjien tilatarpeisiin. Iso tapahtuma oli jo täällä kesäkuun puolessa välissä, kun Suomi 100 vuotta juhlavuoden kunniaksi. Täällä oli Farmari 100 -näyttely, joka keräsi peräti 94 000 kävijää. Nyt ensi viikolla seuraavaksi Suomen 100 vuotta juhlatapahtuma on Seinäjoella Kalevan kisat, jotka ovat ensi viikon loppupuolella. Ja se on osa myöskin tätä 100-vuotisjuhlavuoden tapahtumia. Ja voidaan samalla todeta, että Kalevan kisat pidettiin ensimmäisen kerran 1907. Eli nyt juhlistetaan 110-vuotisjuhlavuotta Kalevan kisoilla. Tänä vuonna siis juhlimme Suomen 100-vuotisitsenäisyyttä. On paikallaan pysähtyä hetkeksi ja miettiä, miten Euroopan yhdestä köyhimmistä maatalousmaasta on 100 vuoden aikana kehittynyt vauras, nykyaikainen hyvinvointivaltio. Meillä on maailman paras julkinen synnytysjärjestelmä. Lapsen vanhemmilla on oikeus äitiys- ja isyyslomaan. Jokaisella lapsella on subjektiivinen oikeus päivähoitoon. Jokainen voi opiskella maksutta niin pitkälle kuin kyvyt riittävät. Meillä on työterveyshuolto ja kaikki hoidetaan tulosta riippumatta vaikeissakin sairauksissa. Meillä on ainutlaatuinen eläkejärjestelmä ja vanhuksista pidetään huolta loppuun asti. Toki puutteita on eriarvoistumista, mutta Suomen perustukset ovat kunnossa. Se ei ole tullut itsestään, vaan on vaatinut uhrauksia ja viisaita päättäjiä, miehiä ja naisia. Suomen itsenäisyys oli vaarassa, kun maailma joutui hirvittävään toiseen maailmansotaan. Jumala on kuitenkin siunannut ja varjellut Suomea sodan vuosina. Kun Suomen ja Neuvostoliiton välit kiristyivät syksyllä vuonna 1939, suomalaiset pyrkivät saamaan neuvottelutuloksen, mutta turhaan. Viimeisen kerran, kun ulkoministeri Tanner ja Paasikivi viimeisen kerran lähtivät junalla Moskovaan, oli Helsingin rautatieasema täynnä saattajia, jotka lauloivat Jumala on linnamme vahva turva-aina. Sota syntyi 31.11.1939. Sodan aikana suomalaiset saivat useasti kokea Jumalan siunausta. Kun syksy oli ollut erittäin leuto ja kun Neuvostoliitto hyökkäsi Suomeen, niin vuoden 1939 joulukuussa tulivat ankarat pakkaset, jotka jäädyttivät neuvostodivisioonat Karjalan metsiin.
presidentti Kösti Kallion rukouksen jälkeen, jonka hän rukoili Suomen radiossa. Myös moni rintamamies on puhunut tilanteesta, joissa on ollut selvästi Jumalan suojusta. He ovat nähneet enkeleitä, vaikka ovat olleet epätoivossa tilanteessa, niin Jumala on suojellut heitä siinä tilanteessa. Suomi siis selviytyi itsenäisen. Suomen juhlavuoden teemana on yhdessä Tillsammans ja yhdessä rakennamme koko vuodeksi 2016 elävän ohjelman yhdessä eri toimijoiden kanssa. Me kristityt, jotka olemme täällä ja eri kirkkokunnissa, teen siis ehdotuksen. Voisimme ottaa juhlavuoden teemaksi yhdessä puhua mahdollisimman monelle Jumalan armoista ja rakkaudesta. Tämä palvelisi myös maallistuvan Suomen etua. Tämä Summerfest on yksi tapahtuma. Tapahtuman tavoitteeksi voitaisiin asettaa tämän asian. Ja Seinon kaupunki on perinteisesti tullut tämän tervehdyksen ja on aina iloinen siitä, että Summerfest keskellä elämää tapahtuma tapahtuu Seinällä ja tänäkin vuonna teitä on kerääntynyt tänne tuotmääräinen joukkoon. Haluan toivottaa kaupungin puolesta menestystä tapahtumalle ja koko seurakunnalle ja Jumalan siunausta teille.